Moi, olen akatemiatutkija Mikko Sipilä. Tutkin ilmakehää ja erityisesti sen pienhiukkasia ja niiden syntymekanismeja. Ryhmäni tuottaa tutkimustietoa globaalimuutoksen syiden ja seurauksien ymmärtämiseksi ja sitä kautta toivottavasti edesauttaa ympäristöongelmien ratkaisussa. Nautin erityisesti käytännön kenttätyöstä loistavien kollegoideni kanssa ja siitä, että voin olla mukana tutkimuksen kaikissa vaiheissa. Käytännönläheinen otteeni ja huoli ympäristön surkeasta tilasta yhdistyivät, kun pääsin opiskelemaan aerosoli- ja ympäristöfysiikkaa Helsingin yliopistoon. Jo ensimmäisen opiskeluvuoden jälkeen pääsin kesätöihin Värriön tutkimusasemalle Itä-Lappiin ylläpitämään SMEAR-1-asemaa. Siellä Sallan koskemattomassa erämaassa viimeistään tajusin, että haluan edesauttaa ihmiskuntaa ratkaisemaan sen suurimpia ongelmia, kuten ilmastonmuutosta ja lajikatoa. Ilmasto on valtavan monimutkainen kokonaisuus, ja siksi meidän tutkimusryhmämme tulokset eivät yksin riitä ratkaisemaan mitään. Vaaditaan koko tutkijayhteisön panos. Nyt lähes 20 pitkäjänteisen tutkimusvuoden jälkeen tuloksemme ovat päätyneet osaksi globaaleja ilmastomalleja ja tänä vuonna ilmestyviä IPCC:n raportteja. Viimeistään ensimmäisestä Etelämantereen tutkimusmatkastani alkaen on kaikki tutkimukseni perustunut kansainväliseen yhteistyöhön. Se on ollut myös onnistumisen edellytys. Tutkimus voi poikia joskus yllättäviä mahdollisuuksia ja potentiaalista liiketoimintaa ihan puolivahingossa. Itsenäinen tutkijan urani spin-off-yrityksineen on ollut mahdollinen akatemian, Tekesin eli nykyisen Business Finlandin ja ERC:n rahoituksen sekä kotimaisten pääomasijoittajien ansiosta. Yhteiskunnan pitkälle maksama tutkimus voi siis tuottaa paljon takaisin. Paremman ympäristön, terveellisemmän elämän, lisääntyneen turvallisuuden tai vaikka ihan työpaikkojen muodossa. Tieteellisistä töistäni itselleni merkittävimpiä ovat etenkin maapallon napa-alueilla tekemämme tutkimukset, joissa olemme ratkaisseet pienhiukkasten synnyn ja sen yhteyden valtamerten kasviplankton kukintoihin, merijäähän ja merileviin. Näistä löydöistä olen henkilökohtaisesti ylpein tähänastisella uralla. Suuria vaikuttajia on minulla ollut lukemattomia, mutta jos haluaa mainita muutamia, niin ensimmäiseksi mieleeni tulee esimieheni akateemikko Markku Kulmala, joka johdatti minut pienhiukkasten maailmaan. Myös akatemian entisen FIDI-Pro-professori Douglas Worsnapin rooli tutkimusalani uudistumisessa ja menestyksessä on ollut täysin korvaamaton. Ehkä ihmiskunnalle merkittävin tutkimus, jossa olen saanut olla mukana, on toisen akatemiatutkijan Mikael Ehnin johtama tutkimus ilmakehän orgaanisista yhdisteistä. Ja nykyisen akatemiaprofessori Timo Vesalan ansiosta pääsin aikoinaan luentosalista kesätöihin Värriölle, mikä oli tietenkin urani kannalta ratkaiseva hetki. Nyt tavallaan ympyrä sulkeutuu, kun olen vuoden 2020 alusta lähtien toiminut Värriön tutkimusaseman johtajana. Onnistua voi, kun ymmärtää, että uuden äärellä ei ole valmiita vastauksia eikä valmiita käytäntöjä tai toimintamalleja. Kaikkein tärkeintä on ilmastoymmärryksen vieminen sinne, missä meidän tulevaisuudestamme päätetään.